oon Teppo Johnny Got It Wrongista. Me käytiin tänä kesänä Finvox Studioilla äänittämässä meidän ensimmäistä koko pitkää levyä. Ja tässä mitä me saatiin siellä aikaiseksi. Mä tein Johnny Got It Wrongin ensin muutama vuoden ihan soolona ja sit musta tuntuu, että niin tota biisit kaipas vähän muita soittimia, niin mä sovitin ne bändille. You showed me your lows, your high eyes, dragged me to the edge of time. We danced till the morning broke. Useimmat levyn biiseistä syntyy niin melodioista, jotka soi päässä, ja niihin mä kirjoitan sitten kitarat sanat. Ja lopuksi sitten sovitetaan vielä muut soittimet siihen päälle. Osa tämän tulevan levyn biiseistä on sanotuksiltaan melko melankolisiakin. Mutta toisaalta taas sitten yleinen tunnelma on levyllä positiivinen. Ja se on Mr. Johnny Got It Wrongissa alun alkaenkin kysymys. Muistaa arvostaa elämän hyviä asioita.